Katsotaan tässä jaksossa kryptonin kaukosäätimen asennus. Elikkä mennään kryptonin menuvalikkoon. Se tapahtuu täältä. Menunappi. Painetaan sitä pitkään. Ja tuota valitaan sitten nää kellotaulussa ympäri. Tuota on Bluetooth. Ja se laitetaan päälle. On asento. Painetaan vielä tätä nuolinappainta, niin se menee tähän Bluetoothin yhdistämiskohtaan. Siinä on kaukosäätimen yhdistäminen. Eli se lähtee nyt sekunnit laskemaan. Painetaan tuosta kerran. Se rekisteröityy. Sen jälkeen täytyy vielä painottaa menunappia täältä. Hyväksytään tämä kyseinen kaukosäädin tähän laitteeseen. Noin. Mitenkin näyttää nyt, kun tässä rullaa pyritetään. Tämä rulla on sama, mikä näin nuolet tuolla. Ja menun käytännössä tuo enterin, niin se on tämä painonappi tässä keskeltä. Eli tämän saa kaulahinaa roikkumaan. Tai kaksipuolisella tarrateipillä saadaan se kylkeen sitten kiinni. Mistä se olisi sitten mukava käytellä. Vaan kohdistuksen kautta, niin sitten vaan kytykselle.